Tervetuloa jälleen Pirren Olkkariin. Ollaan jälleen täällä Hatsinassa ja vietetään kesän viimeisiä aurinkoisia päiviä. Ja tänään kahvipöydän ympärillä keskustelemme kirjoista, kirjallisuudesta, kirjoittamisesta ja harrastajateatterista. Ja mulla on täällä tänään vieraana Irma Jäppinen, toimittaja ja kirjastovirkailija Kini Laine. Tervetuloa. Kiitos. Ja niinhän tässä on aina ollut, että te tuotte nämä tarjottavat tähän pöytään. Mitäs Irma, sä oot tänne tuonut? No nyt kun eletään omena-aikaa, niin tuntui kivalta tehdä oman pihan omenoista jotakin. Siis sä oot itse tehnyt? Kyllä. Noin. Ja mulla on 10 omenapuuta, jotka tuottaa jopa harmiksi asti omenoita aina välillä. Joo. Tää on nyt sovellettu semmoisesta vanhasta ohjeesta. Tää on oikeastaan kakkuohje. Itävaltalainen ja siinä on alun perin muistaakseni persikoita tai aprikoosia, mutta nyt upotin omenoita sinne. Joo. Eli nämä on nyt sitten vähän niin kuin omenamuffinsseja. Oi, ihanan näköisiä. Onko tuo resepti joku teidän suvun vanha? Tai? No on joo, ja se on tosiaan yhdestä semmoista itävaltalaista kakkukirjasta ja vähän niin kuin yhdistettynä tämmöiseen, jonka on kotoisin tämmöisestä meidän suvun naisten yhteisestä keittokirjasta, jonka mun äiti on aloittanut. Oi mahdoton, siis tätä on todella kyllä luettu. No tämä on leivottu halki moneen kertaan. Täällä on siis mun kahden sisaren ja mun omia ja sitten äitin reseptejä. Tämä alkaa äitin resepteistä melkein, jotka on alun perin täällä, tai ensimmäiset rupeaa olemaan ruotsinkielisiä, koska hän on ruotsinkielinen. Ja sitä mukaan, kun me muut on tultu tähän mukaan, niin sitten on ruvettu kirjoittamaan sitten omia ohjeita suomeksi. Mutta tämä on semmoinen meidän yhteinen aarre, jonka minä olen saanut sitten ihan omaksi. Ja siskot joskus tätä lainaa. No totta kai joo. Toi on ihan sen näköinen, että se on reissannut kyllä aika paljon. Joo, yhteisiä muistoja. Niin, eli sekin liittyy tähän kirjallisuuteen, että me ei nyt ollenkaan ainoastaan käsitellä jotain kaunokirjallisuutta, vaan kirja kuin kirja. Mm. No mitäs Kini, sä oot tuonut? No tälleen omena aikaa niin kävin tuossa kaupassa leipomassa noin, että ihan näppärästi kävi. Ei mennyt aikaa eikä tullut kauheita sotkua. Kun on paljon tärkeämpääkin tekemistä välillä meillä. No näin on, joo. Mä kaatelen teille tästä kahvia. Sä Irma, teet ammatiksessa tätä. Sä oot Kouvolan Sanomien kulttuuritoimittaja ja sitten sä vielä oot Helsingin Sanomien Kaakkois-Suomen alueen uutistoimittaja. Joo. Joo. Ja voisi nyt kuvitella, että sä sitten kotonakin kirjoittasit, mutta sä varmaan saa tarpeeksi siitä sitten siellä töissä. Että sun tämä mieliharrastus on nyt tämä teatteri. Joo, kirjoittaminen on jäänyt aika vähin vapaa-aikana. Osittain varmaan just sen takia, että sitä tehdä kylliksi. Joo. Mutta teatteri, ja sekin on mulla oikeastaan tämmöinen vähän niin kuin aikuisen iän löytö vasta. Että mä en ole ollut hirmuisen monta vuotta edes mukana. Näin. Joo. No olit sä se tyttö, joka oli aina ala-asteen joulujuhlassa ja kevätjuhlassa sitten pääroolissa? No kyllä mä oon ollut mukana, mutta en varmaan pääroolissa, että pikemminkin siellä muiden mukana. Joo. Teatteri on harrastuksena mulle semmoinen uudempi löytö tälleen niin kuin itse tehden. Niin, että mä kuvittelin ihan jonnekin tonne melkein 5-6 vuoden taakse asti, että mun paikkani teatterissa on katsomossa, että tyttäret on enemmän sitten niin kuin suuntautunut sinne näyttämölle päin. Ja mä ajattelin, että mä oon se hyvä yleisö, joka kulkee kaikki maailman teatterit katsomassa. Mutta sitten kävi niin, että kun olin itse asiassa kuskina tyttärelle yhdessä kesäteatterinäytelmässä, niin sitten kun karukkaa vietettiin, niin ohjaaja sanoi, että hei, että tuu säkin ensi vuonna mukaan. Niin. Mä olin silleen, että mitä? Sitten mä ajattelin, että okei, että miksei, että täytyy tehdä kaikkia niitä asioita elämässä, mitkä kiinnostaa. Ja sitten sain houkuteltua siskonkin mukaan ja niinhän me sitten mentiin. Okei. Ja saatiin pienet roolitkin sitten. Oi että. Mun täytyy tähän alkuun kertoa, kun olet Kouvolan Sanomien toimittaja, tällainen juttu, kun mä oon myös Kouvolasta kotoisin, että minun ensimmäinen roolini oli joulunäytelmässä enkelinen ja siellä sitten meitä oli 5-6 tyttöä ja äitin antamat valkoiset lakanat hakaneulalla kiinni ja karvasaappaat näkyi sieltä alta. Mutta me päästiin heti tuohon Kouvolan Sanomien etusivulle, että ihan mahtava aloitus. Ja sitten se seuraava oli kyllä oppikouluaikana niin ääninäyttämön takaa, että siihen mun ura päättyi. Mutta alkoi ja päättyi. Niin, joo. En tiedä, ei varmaan enää minusta tule näyttelijää. Mutta minkä takia sä sitten menit, tai mitä se on antanut sulle tämä teatteri? No se on antanut tosi paljon. Joo. Ja yksi semmoinen iso asia on se, että mä oon ollut patologisen ujo lapsi. Mä oon viettänyt lapsuuteni pöydän alla ja pelännyt kaikkia, varsinkin miehiä, jopa omaa isääni, joka oli aika paljon matkatöissä. Ja mä rupesin itkemään, kun vieras ihminen puhutteli mua. Oi. Ja mulle se on ollut semmoinen mä oon tehnyt paljon sen ujouden karsimiseksi aikaisemminkin jo, mutta tämä oli se viimeinen niitti, että menee
yleisön eteen, maksaneen niin. yleisön eteen. Niin. Niin se on oikeastaan kuorinut sen viimeisenkin semmoisen niin kuin turhan ujouden, joka itse asiassa on hyvin itsekäs tunne. Niin, varmaan. Koska silloinhan ujo ihminenhän kuvittelee, että mä olen maailman napa ja kaikki katsoo. Joo, ja sehän ei ole totta. Ei todella. Ja se on hyvin puhdistava kokemus huomata, että teatterissa siitä voi päästä eroon. Ja sitten lisäksi vielä niin, että se on näyttämölle, kun sitä ei mene omana itsenään, vaan menee sen roolin suojassa. Niin sitä saa pikkuhiljaa työstää sitä pelkoa pois. Joo. Mutta siis sehän on, teatterihan on leikkiä. Se on, aikuiset niin. leikkii keskenään, voisi olla tietysti kaiken ikäisiä, mutta että se jatkaa niin kuin leikkiä ihmisen elämässä se harrastus. Lisäksi on äärimmäisen yhteisöllistä. Siinä ollaan tosi tiivisti yhdessä sen työryhmän kanssa. Se on tosi ihanaa. Ja sitten totta kai siinä on myös, siinä on jotain semmoista hyvin koukuttavaa siinä ehkä juuri siinä, että se on niin aikaa vievää, että tulee semmoinen tunne, että elämässä on niin kuin joku, siis ihan kuin eläisi kahta elämää samanaikaisesti, omaa ja sitten sitä roolielämää ja myös sen porukan elämää. Ja kaiken nupiksi, niin mähän olen löytänyt vielä sitten parisuhteen tämän harrastuksen kautta. Päälle. Niin. Joo, siis kun usein sitä mietitään, että mistä niin kuin löytää kumppanin, niin harrastuksethan on tosi tärkeä. Mä oon myös löytänyt harrastuksen piiristä oman mieheni. Että otat sä tätä omaasi vai tätä Kinin tuomaan? Ehkä mä otan nyt omaa. Sä otat omaa. Joo. Kyllä. Ja sitten se semmoinen itsensä ylittäminen, niin sehän on ihan valtavan hieno tunne. Ja eihän niitä omia lahjojaan tiedä, mitä niitä on, jos ei niitä joskus kokeile. Aivan. Mä oon kyllä kuullut monen ammattinäyttelijän sanovan tuota samaa, että he on ollut ihan hirveän ujoja. Kukaan ei käsittää, että miten mä oon ollut ujo. Miten sä sitä pelkoa käsittelet, kun sä menet sinne? Onko sun sellainen pieni? Se on niin kuin helpottanut, mutta kyllä mä muistan silloin, kun siis tässä on kuva mun ihkasen ensimmäistä roolista. Tai itse asiassa kun me mentiin siskon kanssa yhtä aikaa. Niin toi on sun sisko tuolla. Tää on mun sisko. Joo. Ja tää on minä. Meillä oli nämä kaksi pientä roolia, me tehtiin niitä vuorotellen. Aha. Niin näytelmä oli toi Liian paksu perhoseksi. Ja siinä on se Kaisu on se päähenkilönainen. Niin me oltiin tämä Kaisun äiti, siskon kanssa ja sitten lääkäri. Joo. Ja muistan, kun mä ensimmäisen kerran ensi illassa seisoin näissä Kaisun äitin kamppeissa siellä näyttämön takana. Ja oli noin minuutti aikaa näytelmän alkuun. Mä ajattelin, että kun tulisi ihan mikä tahansa, maa halkeaisi alla tai tulisi meteoriitti ja osuisi päähän. Tai että mä saisin jonkun sairauskohtauksen, että mun ei tarvitsisi mennä sinne. Niin. Ja joku kunniallinen pakotie. Että mä luulin, että oikeasti, että mä saan infarktin ehkä. Niin, tämä henki salpautuu. Joo, ja niin kuin, että polvet pettää tai jotain muuta. Mutta sitten se on jotenkin, kun sitä menee vaan niin kuin tulta päätä, että tähän mä nyt sitten kuolen varmasti. Ja sitten kun huomaat, että hei, ettei henki kuolla. Säily. Ja sitten kun rupeaa tulemaan ensimmäiset reaktiot sieltä yleisöstä, että joku niin kuin nauraa tai mitä tahansa sieltä kuulisi. Tulee sellainen tunne, että hei, että tämähän toimii. Niin. Ja sitten se vaan vie mennessä. Oi että. Siinä on varmaan niin käy, että unohtaa sitten lopuksi sen yleisön, että ei huomaakaan, että on siellä, kun pääsee sen yli. Kini, sä oot kyllä kanssa tässä toiminnassa mukana, mutta sulla on vähän erilainen rooli. Tässä on joku kuva, kerrot sä vaikka tästä. No, tämä nyt kertoo kyllä siitä, kun Irma on ollut siellä kesäteatterin sosiaalisista tiloista. Eli mie en nouse lavalle. Mm-hmm. Mie en halua mitään roolia. Minä en sieltä osaa näytellä. Sieltä on vielä. Ei niin ne koko ajan sanoa, mutta mulle riittää, kun mie saan olla siellä taustoilla ja siinä porukassa, koska siis eniten siellä viehättää just ne ihmiset ja se sellainen tietty, mie en ole mikään sellainen kimppakiva yhteisöllinen ihminen, mutta kesäteatteriporukas mie viihdyn. Te olette vähän niin kuin yhteistä perhettä. Siellä on se sellainen kiva, hirveästi huumoria ja sellainen välitön ja hauska, niin mie tykkään keitellä kahvia ja olla auttamassa, mutta Irma voi kertoa tästä tämän hauskan sosiaalisen tilan. No joo, tämä on Iitin. Me ei ole aina kovin. Joo, Iitin harrastajateatterista, joka on hyvin tyypillinen semmoinen niin kuin kyläteatterimeininki. Siis tässä näkyy tämmöinen kälyinen katos, jossa on, toi katoksen koko on ehkä 10 neliötä. Siellä alla, satoi tai paistoi, niin koko porukka vaihtaa roolivaatteet, viettää väliaika. Joo, se on myös hienoa kesäteatterissa tai harrastajateatterissa, että kun ei ole niitä laitosteatterin mukavuuksia, niin siitä tulee semmoinen, se on vähän niin kuin kesämökkimeiningillä. Että jossain vaiheessa niin kun ollaan ihan lähes kirjaimellisesti yhtä perhettä ja varsinkin sitten kun vietetään suurin piirtein kaikki vapaa-aika silloin ensi illan lähestyessä siellä. Aivan. Niin
se on hauskaa se välittömyys siinä. Joo. Jaetaan kaikki, juodaan samasta mukista ja käydään samassa ulkohuussissa ja riidellään viimeisistä paperin palasista. Siinä on jotakin tosi herkkästä. Ja vaihdetaan vaatteita samassa tilassa. Joo. Joo. Siitähän ei saa mitään palkkaa vai onko se näin? No ei, kahvit saattaa saada. Niin, kahvit saattaa saada ja hyvän mielen. Että ihmiset, toisaalta niin tuntuu monta kertaa, että harrastajateatteri on jotenkin niin kuin sydämellisempää. Ihmiset tekee sitä niin kuin oman työnsä ja niin ohella ja roudaa perheen mukaan sinne, jos lähtee. Joo. Ja totta, se ei ole ammatti, vaan ei. Se on harrastus. Joo. Teille ja harrastukseen aina löytyy aikaa. Mm. Kyllä. Ja toisaalta se, että tuleehan sitten kulujakin silloin, jos kuljetaan niin siinä teatterilla, vaikka nyt sitten pitempikin matka, mutta toisaalta yksi meidän harrastajakaveri sanoi just kerran, että niin, että eihän golfin pelaajallekaan makseta siitä, että niin, se käyttää paljon aikaa ja ajaa sinne. Niin. Tämä on harrastus harrastusten joukossa. Aivan, joo, tosi hienoa. Paljon näitä on Suomessa, onko teillä mitään käsitystä? Ei. Mutta Kouvolassa se, missä te olette, se on tämä mikä teatteri? No niitä on Kouvolan seudulla on vissiin eniten niin kun näitä harrastajateatteria. Ihmiset menee niistä niin kun ristiin rastiin. Ja, että en muista, kuinka monessa miekin on ollut niin kun mukana just kahvia myymässä tai lippuja. Ja just. Kaikki menee ristiin rastiin niin, aina pyydetään. Ja teitä on palkittukin kerran vuoden tällaisena harrastajateatterina. Mikä teatteri on palkittu kertaalleen. Kyllä, joo, tosi hienoa. Mutta tosiaan mäkin olen ollut mukana Kouvolan nuorisoseuran kesäteatterissa ja sitten Iitin harrastajateatterissa ja sitten mikä teatterilla. Se on ehkä se tärkein ja läheisin tällä hetkellä, niin koska olen siinä johtokunnassa. Eli kun teillä tietysti kesäloma tulee, niin teidän aina otettava huomioon tämä, että on ne teatteriesitykset, niin, että se tahdittaa ja rytmittää teidän elämää. Niin, ja mikä teatteri, kun toimii niin Kouvolan varuskunta-alueella semmoisessa vanhassa korjaamorakennuksessa, niin siellähän on toimintaa myös talvella, että tämähän harrastus vie koko käden ja puoli vartaloakin. Se ei rajoita kesään. Me mennään pakkasella ja ollaan turkit päällä siellä, kun on kylmä. Ja ensin tapetaan hiiret ja sitten ruvetaan harjoittamaan. Okay. Meillä olisi vaikka kuinka paljon tästä aihetta. Mutta jos nyt joku haluaa tulla mukaan, niin onko teillä joku semmoinen koe? Sattuuko joskus sinne, että sinne tulee joku sellainen, joka selkeästi vaan haluaa niin kuin esiintyä, mutta ei ole taitoja? Että miten te niin kuin nämä handlaatte? No, eri harrastajateatterit toimii pikkasen eri systeemin. Mikä teatterilla on semmoinen, se on semmoista ohjaajalähtöistä. Mm-hmm. Eli kun joku sinne rupeaa, tai sovitaan, että ohjaaja tekee jonkun, valmistaa jonkun produktion sinne, niin hän sitten valitsee sinne näyttelijät. Ja. Mutta sitten esimerkiksi Iitin harrastajateatteri, siis sinne voi tulla kuka tahansa ja sitten saatetaan valita se kesän näytelmäkin sen mukaan, että minkälainen porukka on koossa. Niin, lähtee siitä, mitä on. Kaikille löytyy hommia. Et sitä voi olla vaikka se kolmas palmu vasemmalta sitten. Niin, aivan, tai se lumiukko, joka seisoo sinne. Joo, että aina löytyy. Joo, tosi hienoa. Ja sitten voi tosiaan tulla myös niihin tämmöisiin tukitoimintoihin, mutta mä vielä sanoisin sulle, että tiedämme tarinoita, että on värvätty ensin äänimieheksi joku ja seuraavana kesänä ollaan jo roolissa. Aha, okay. Että kyllä se kininkin tie se vielä sinne näyttämölle vie. Tarttuu varmaan kini. On ollut niin monta vuotta jo, että kyllä minä luulen, että joo. No näistä uusista käsikirjoituksista varmaan on pulaa ja me varmaan siirrytäänkin nyt seuraavaksi tähän kirjoittamiseen, joka on sulle varsinkin kini se tärkein harrastus, eikö niin? No. Lukemisen ohella joo, menee silleen aika niin kuin rinnalla. Joo. Minkälaista sä itse kirjoitat? No, minä kirjoitan kirjeitä ja blogeja nyt tällä hetkellä. Joo, se on aika jännä toi. Harva kirjoittaa enää mitään kirjeitä. No niin. Et ennen niitä oli niitä kirjekavereita. Minä olen ehkä niin vanhanaikainen monessakin suhteessa sitten, että kirjeet, minä en luovu niistä. Niin, että sulla on sellaisiakin, joita sä et ole edes tavannut koskaan. Joo, on. Joo. Mitä se sulle antaa? No se antaa ensinnäkin sen, että kun on sellainen olo, että nyt pitää saada kirjoittaa, niin sitten kun alkaa kirjoittaa, niin sitten kun on kirjoittanut pari tuntia, ja niin sen jälkeen tulee tosi hyvä olo. Se on niin kuin sellainen puhdistautuminen. Puhdistava. Niin, että saa niin kuin sen kaiken ryönän tuolta niin kuin ulos ja tietää, että sitten kun kirjoittaa jollekin ihmiselle, niin on vähän niin kuin koko aika sen kanssa. On se, että miten milläkin kielellä kellekin kirjoitetaan ja mitä sille voi kirjoittaa. Sitten kun sen
Mie nyt kirjoitan koneella kyllä, mutta sit mie tulostan sen ja mie paan sen kuoreen ja liimaan nätin postimerkki siihen ja vien sen postiin. Niin, mun mielestä kirjeessähän on se just se kuori ja kaikki se niin kuin puolet siitä. Kyllä, joo. Et mä en tykkää niistä kirjeistä, jotka on vaan frankeerattu, että sen pitää olla postimerkki ja se pitää valita kyseisen henkilön mukaan. Kyllä, joo. Ja se on oikein niin kuin viimeisen päälle ajattelee tätä. Sitten se on kiva, kun siihen saa vastauksen. Niin. Vaikka se kestää. Me ei odotakaan. Me en halukaan sellaista, että kirjoitetaan kauhean säännöllisesti. Voi mennä puoli vuottakin ja sitten sieltä tulee taas samanlainen paksu kirje takaisin, että menee niin kuin toista tuntia sohvan nurkassa, kun lukee sitä. Että aivan. Sä oot päiväkirjaa myöskin pitänyt, varmaan molemmat olette pitänyt. Joo, no minä olen pitänyt päiväkirjaa 12-vuotiaasta. Hei, luotpa, sulla oli siinä musta sellainen tosi hauska. Toi laukku on tuossa täynnä niitä mun aikaisempia. Se oli ihan nopea hauska. Täällä oli minä olen ollut 12-vuotias, minä olen kirjoittanut tänne mun veljestä, että Tapani sai tänään hienon vasaran sokoksesta. Se maksoi 4,95. Se oli musta. Mm-hmm. Seuraavana päivänä lukee, että Tapani hukkasi vasaransa ja minä löysin sen Hepsin pihalta. Sitten menee pari päivää, niin täällä lukee, että Tapani iski vasaralla päähänsä eikä se itkenyt yhtään. Just. Että nämä on tällaisia arkisia päivityksiä sitten. Mutta tiedätkö mitä? Siis tämä on sellaista katoavaa kulttuurihistoriaa, että ei varmaan moni tiedä, mikä on Heps. No semmoinen niin kauppa oli Kouvolassa, mutta jos sanoit Heps, niin joku ajattelee, että mikä ihmeen Heps. Mm. Että mun tulee mieleen, mun äiti kirjoitti päiväkirjoja ihan jostain 10-vuotiaasta niin kuin kuolemansa asti 92. Tosin lopuksi ihan pieniä kalenteria, mutta hänen päiväkirjansa alkoi esimerkiksi näin, että tänään tapettiin minä ja Maire 13 käärmettä koulumatkalla. Että sekin kertoo siitä, että miten ajat on muuttunut, että jos nyt jonkun koululapsen pitäisi 13 käärmettä ensin tappaa, että pääsee kouluun, niin ihan siinä olisi se olisi lööppi. Joo, että siinä mielessä ne on tosi arvokkaita. Kyllä, että se kertoo tästä kulttuuriperinnöstä. Mutta siis Anne Frankin päiväkirjan, kun luki pienenä tyttönä, niin sitä ihastui heti siihen, että jee, että päiväkirjaa pakko kirjoittaa. Okay. Siitä lähti on niin kuin kirjoittanut. Joo. En enää kirjoita niin kuin silleen päiväkirjamuotoisesti ihan, mutta et kyllä mulla on sellainen aina iso paksu kalenteri, mihin täytyy joka päivä jotain laittaa. Niinpä, joo. Ja sitten on ne blogit, että niihin nyt sitten enemmän. Joo. Mä oon aloittanut 9-vuotiaana ja pitänyt noin 15-vuotiaaksi, mutta sitten mä päätin, kun mä olin vuorotteluvapaalla mun miehen kanssa vuoden 2004, niin mä päätin, että mä joka päivä kirjoitan. Ja nämä on nyt siitä yhdestä vuodesta. Mm. Että luin sen just tässä yksi päivä, niin kyllä siinä menee semmoinen päivä, kun noi lukee. Joo. Ja ihan hauskaa. Vaikka ei se silloin tunnu, että ketä tämä kiinnostaa ja onko tässä mitään mielenkiintoa. Kyllä siinä vaan on. On se, että kun minä eilen luin näitä kotona lapsille, niin ne oli niin kuin silleen, että ne et vessaskin, kun piti käydä, niin keskeyttää siksi aikaa. Että ne oli ihan niin kuin innoissaan kuuntelemassa, että miten äiti on kokenut asioita 12-vuotiaana. Aivan. Joo, ja sitten varmaan tämä tällainen terapeuttinen puoli kanssa siinä, että käy tiettyjä asioita läpi. Kyllä. Sä kerrot siitä sun äitis sairastumisesta. Ja sitten mulla on tämän päiväkirjan loppuun, minä olen kirjoittanut tänne loppusanat, että olet ollut hyvä päiväkirja ja kukaan ei sinua saa lukea. Piilotan sinut varmaan paikkaan, sinä olet aikasi elänyt ja olet ollut hyvä minulle. Olen saanut kirjoittaa sinulle kaikki suruni ja murheeni. Siitä saan lausua sinulle suuren kiitoksen. Siis niin kuin hirveän paatosta. Joo. Tämä on just ollut aika tyypillistä. Miten tärkeät se on ollut. Kyllä. Se on ollut piilossa. Varmaan me siirrytään nyt tähän kirjallisuuteen. Mm. Sehän on varmaan niin kuin yksi suosituimpia harrastuksia Suomessa. Mistäs me aloitetaan? Te olette tuonut tänne kirjoja. Mites muuten, luettiinko teille pienenä? Luettiin. Joo. Ja toisaalta myös opin tosi pienenä lukemaan, että niin sitten sulla oli tietysti se intohimo päästä itse siihen. Joo, ja kaksi isompaa siskoa, jotka luki, niin oli niin kuin silleen. Että varhain lukemaan. Joo. Minkälaisia ensimmäisiä kirjastokokemuksia teillä, muistatteko te? Joo, minä muistan, kun minä kävin Kouvolan kirjastossa. Oliko se vielä siellä teatterin ala? Joo, kyllä. Ja se, että aikuisten kirjasto oli sitten niin kuin eri siivessä siinä. Ja minä kävin siellä muistaakseni vaan kerran isän kanssa. Mä en ymmärrä, minkä takia isä kävi siellä, mutta se sanoi, että ehkä se lainasi sieltä. En usko, kun ei se. Mutta se sanoi joka tapauksessa, kun mentiin sisään, että täällä ollaan sitten hiljaa. Ja minun pelotti koko ajan se, että mitä jos minun alkaa yskittää. Että se oli niin, kuin niin sellainen, että sitten se lastenkirjasto oli enemmän niin kuin se mun juttu. Siellä minä kävin tosi usein. Joo. Muistat sä sun alkukirjasta? Mä en muista ihan ensimmäisiä kokemuksia, mutta kirjasto oli tärkeä paikka. Joo. Ja sitten yksi
semmoinen, siis mä kävin hakemassa tosi paljon hevoskirjoja, koska innostuin joskus 7-vuotiaana hevosista, niin sitten tietysti tuli luettua kaikki mahdolliset, mitä hevosista löytyi. Et aika paljon käytin kirjastoa. Niin joo. Kyllä siinä oli sellainen tietty tuoksu ja se tietty fiilis. Ja mä muistan ainakin, että ihan hirveä hinku sinne isojen puolelle. Joo, no se oli enemmän sitten, kun tuli se uusi kirjasto 71. Niin, se on sen verran nuorempi. Niin, joo. Niin, tota, Oliko teisi sillä ahmimisikä, että kannettiin niin kuin niskavärään? Silloin sai vain 4 kirjaa. Ai jaa, kyllä myös saatiin. Te saitte jo niin paljon kuin jaksoitte kantaa. Joo, mikä teidän tällainen ehdoton ykkönen, oliko teillä jotain näitä mielikirjoja silloin nuorena? No ne nämä kaikki nuorten tyttöjen kirjat. Oliko ne nämä? No ne oli ne Annasa, Arja ja sitten taas Rauhaiskirjat. Joo, Tiinat ja sitten kaikki hevoskirjat. Aivan, joo. Siis näähän on ollut mun ihan, ja joo, ehdottomasti nämä Jaatisen kuvitukset, että musta tämä on kans, niin kuin kirjaesineenä on musta tavattoman kiehtova, ja nämä kannet. Että mä en enää tykkää niistä nykyajan, kun niissä on vaan sellaiset muoviset, tylsät. Että mä en ole edes näitä halunnut kontaktoida, kun musta se pitää niin kuin tuntua käteen paperilta. Että viisikot tietysti luen. Niin. Kaikki Louis-Vuittonin kirjat. Ja. Jossain vaiheessa rupesi kyllä häiritsee se, että kun ne aina kiipesi kakkupala taskussa puuhun yöpymään ja matkalaukut ja kaikki. Onko tämä nyt ihan uskottavaa? Mutta kyllä se viisikot oli niin kova juttu, että sitä halusi olla koko aika itsekin sit se sellainen poikatyttö. Aivan, joo. Hei, no mikä kirja teihin on vaikuttanut eniten? Se on tietysti vaikea teet, kun te paljon luette, niin kysyy tällaista ehdotonta, mutta onko nyt joku, joka nousisi, joka vaikuttanut jotenkin teidän ajatteluunne tai herättänyt teitä jotain ajatuksia? Sulla olisi semmoinen. En tiedä, onko tämä nyt mitenkään ylitse muiden, mutta siis Jari Tervon tekstistä ja tavasta niin kuin käyttää lausetta ja tavasta tuottaa kokonaan uusia sanoja. Aha, niin joo. Niin on jotenkin ollut tosi vaikuttunut. Mä muistan, kun ekoja Tervoja luin, niin mä ajattelin, että vau, että tälleenkin voi kirjoittaa. Ja jotenkin ne, siis vaikka ne on semmoisia niin kuin tarinoita, jotka on todella kaukana mun omasta kokemusmaailmasta, että kemiläisten ja rovaniemeläisten roistojen matkassa ole koskaan ollut, niin jotenkin ne on ihan älyttömän tenhoavia. Ja voin silleen tunnen ihan semmoista kirkasta kateutta joskus siitä, että joku osaa kirjoittaa noin hyvin. Joo, joo, on se hieno taito kyllä, kun sitä on sana hallussaan, kyllä. Sit, joo, nämä Tervot melkein järjestään on ollut semmoisia niin kuin. Onko Kini sulla mitään sellaista ehdotonta? No, minä luen niin paljon, että se riippuu aina siitä elämäntilanteesta ja fiiliksestä, milloin tykkää lukea. Nyt tällä hetkelläkin niin minä luen montaa kirjaa yhtä aikaa. Ja sitten aina, että nyt kun minä pääsen lukemaan, että minkä minä niistä otan ja haluaisin lukea, vaikka kaikki yhtä aikaa. Niin. Mutta sitten on ollut, niin kuin justi Tervo on yksi, sitten on ollut toi John Irving ja kaikki taidekirjat, mitkä kertoo taiteilijoista, niin ne on ollut sellaisia. Ja moni kirja sille, että kun minä sen näen, niin silleen tuntuu hyvältä, että se on pelastanut jonkun elämäntilanteen. Niin just. Et mun on vaikea käsittää, miten ihmiset voi elää ilman lukemista. Älä muuta sano. Miten nämä nuoret, kun ne nykyisin vaan niin kuin katsoo filmeineen ja näin. Että mitä mieltä te olette esimerkiksi kirjan filmatisoinnista? Kyllä, sitä saa tehdä, mutta pitää lukea kirja. Joo, niin. Kyllä. Sitten menee sinne. Niin kuin, Et mun tytöllä kävi silleen, että hän ei koskaan lukenut noita Anna-kirjoja, kun hän sattui näkemään sen Anna sen sarjan. Ja sitten hän sanoi, että ei voi olla mitään parempaa, eihän lue. Ja mä taas niin kuin koen, että toi oli niin valtava elämys. Ja on se filmikin kyllä hyvä, että ei voi sanoa, että huono olisi. Joo. Mutta ei se välttämättä sitten, kun on itse ensin lukenut kirjan ja kuvitellut mielessään ne tyypit. Niin. Ja sen jälkeen, kun, no se on ihan sama, jos siitä tehdään teatteria sitten. Kyllä, joo. Katsoo, että ihan väärän näköiset ihmiset. Joo, kyllä, niin. Kyllä. Joo. Mutta täytyy antaa se anteeksi. Jokainen tekee sen oman elokuvansa sitten, kun kyllä lukee sitä. Joo, se on tosi tärkeää, että se oma mielikuvitus pääsee luomaan ne hahmot. Mutta se on jännä, että kun olin tietyn kuvan luonut tietysti noista ton Annan, että millainen se talo ja millainen hän on. Mutta kyllä mä aika hyvin sopeuduin siihen filmatisointiin. Mutta sanokaa nyt, miten me saadaan nämä nuoret kirjojen ääreen? Kyllä mun mielestä yksi semmoinen hyvä keino on tietysti se, että kun ihan pienestä asti lapselle luetaan, että se pääsee siihen maailmaan sisälle. Mulla on kokemuksia siitä, että ihan vauvallekin voi lukea. Niin, varmasti. Siinä se köllötti. Joo. Ei varmaan kovin paljon ymmärtänyt tarinasta, mutta nautti siitä tilanteesta, että maataan vierekkään ja luetaan. Ja sitten saattaa olla kuvia ja sitä kautta sitten. Ja se tarina, niin se, että kun innostuu tarinasta. Mie on aina rakastanut tarinoita. Mie tykkään, kun joku kertoo mulle jonkun tarinan, niin mie voin kuunnella loputtomia. Joo. Edelleen.
Joo, kyllä. Mä itse tykkään sellaisista kirjoista, jos on joku selkeä juoni. Että, ja mun tapa lukea on nykyisin se, että ennen nukkumaan meno tunti pari siinä. Mutta sitten joskus on niinkin, että saattaa olla vaan, että teksti on niin hyvää ja rikasta, että juoni saattaa jäädä vähän sinne sivuun, niin sekään ei haittaa. Ei haittaa, joo. Nykyisinhän me ollaan hukkua näihin vanhoihin kirjoihin, että kun niitä tulee isovanhemmilta ja vanhemmilta ja niitä on joka paikka väärällä. Et tuntuu tosi pahalta, että kirja, joka on yleensä ollut tosi arvostettu, että kun sen yhden on saanut, niin siis joskus ennen meidän sukupolvia, niin nyt ne heitetään roskalavalle ja niistä ei ole paljon muuta kuin jätepaperiin. Niin, ja tämän vuoden uutuuskirja on ensi vuonna jo jätetty. Niin, eikö? Se on kyllä. Joo, ja mä en kyllä itse esimerkiksi jotain sähköistä kirjaa sillä lailla. Musta täytyy niin kuin olla kädessä, olla tässä kädessä joo, ja tämä plarata ja tämä. Niin, kyllä, että se on ihan sellainen oma juttusa. Ja näitä on kivempi lukea makuulta. Niin. Joo. Mä tykkään lukea makuulta. No joo, sehän nimenomaan. Joo. Mä oon nähnyt, että on kehitetty semmoinen viltti, että siinä on niin kuin aukot ja sitten tämä, koska usein tulee rupeaa palelemaan käsiä, että sellainen olisi tosi hyvä. Joo, kyllä kirja on tärkeä ja ajatelkaa, miten paljon tämä sisältää. Että tämän mukana voi mennä muihin aikoihin, muihin aikakausiin, muihin kulttuureihin, erilaisiin ajatuksiin. Ja se on näin pienessä tilassa. Ja sellaista positiivista todellisuudesta pakenemista. Että kyllä. Se, kun joskus täytyy vaan päästä sitten arkeen karkuun, niin mun mielestä kirja on ihan paras. Aivan. Joo. Toivotaan, että me nyt innostettiin jotain katselijaa. Kyllä, niin, joo. Mulla on ainakin niin, että mulla on aina kirja. Mulla on laukkukirja, sitten mulla on sohvakirja ja sänkykirja. Sulla on nämä kaikki kolme. Ja sitten just laukkukirja on paras, että jos on jossain, missä joutuu odottamaan, niin se pelastaa sen odotustilanteen, kun voi lukea sen ajan. Niin, aivan. Junassa ja kassajonossakin olen lukenut. Se on se tilanne, kaikki ne tilanteet, joista muut nykyisin raplaa älypuhelinta, niin sulla on kirja. Joo, kyllä. Toivotaan, että siitä tulee trendi, että luetaan kirjaa, eikä siitä, että koko ajan vaan niin ollaan yhteydessä johonkin toiseen mediaan. Näin. Hieno homma. Kiva, kun tulitte tänne ja lukemattomia kirjoja. Tosin nämä on taidettu kyllä kaikki lukea. Monenkin kertaan. Niin. Mutta katsojille parhaat varmaan uudestaan. Kyllä. Haluatteko te vielä lisää lämmintä kahvia sinne teidän? No kiitos. No joo. Tämä on jo vähän jäähtymässä. Tukevan missin joo, kyllä. Nyt laitetaan.